Minkälaiset odotukset sulla on? No silloin oikeastaan, kun mä tätä hain, niin mä pyysin nimenomaan niin kuin ylipäätänsä laajalla skaalalla niin kuin näyttelemiseen liittyen niin vastuuta ja haastetta. Ja nyt mä koen, että mulle sitä on nyt tarjottu ja siihen olen nyt astunut. Ja nimenomaan sitä, että kun mä haluan kasvaa ja ruokkii itseäni näyttelijänä, ja sit, jos sä haluat parantua, niin kyllä mä koen silleen, että enemmän tulee haastetta, enemmän tulee vastuuta, niin tietynlaiset levelit koko ajan nousee. Et ihan innolla odottaen tätä. Hyvät odotukset.